Timo Kaukonen oli palaa hengiltä saunomisen maailmanmestaruuskisojen finaalissa. Hänet kiidätettiin sairaalan tehosastolle, jossa hän makasi tajuttomana 6 viikkoa. Perhe oli kova saunomaan jo. Silloinkin niin kyllä mä väittäisin, että ne on niitä isäukonkaan, kun on kotisaunassa käynyt, niin se tuli urheilua harrastettua paljon, niin jos jääkiekkoilija lasketaan ammatiksi, niin siitä tuli paljon pelattua. Sitten pyöri kaikennäköistä poliisia ja tämmöistä mielessä. Ja se oli vähän niin kuin, se koulu ei hirveästi napannut nuorena. Se oli se metalli sitten niistä aloista, mihin pääsi sillä mun lopputodistuksella, niin se mikä kiinnosti eniten. Se oli yksinkertaista. Siinä ei tarvinnut kuin vääntää ja kääntää. Ja se oli sitten, kun se oli kuumaa. Mä tykkään, niin kuin, että työtä tehdessä tuli hiki. Sitten 2010 tuli otettua vähän turhan murakat löylyt, niin sitten sattui ja kävi kaiken näköistä. Niin siinä oli vähän aikaa nieleskelemistä ja sitten jäi semmosia esteitä, ettei voi niin kuin tehdastöihin mennä. Ja ihosiirteitä tehtiin niin paljon. Ja ei se silloin alkuun, niin sitä ei kyllä miettinyt. Siinä mietti vaan, että selviikö tästä saatana hengissä. Siinä meni pari vuotta silleen, että sai niin kuin taistella eteenpäin. Ei tuntu, että mistään ei tule mitään. Ja kun se selvisi ensin, sairaalan lääkärit niin kuin jo teki ne omat tarkastuksensa ja sanoi, että ei saa niin kuin omaa ammattiin palata. Ja sitten mulle tuli tää Noponen, niin kuin, että sen kanssa ruvettiin suunnittelemaan mitä. Mutta siis kyllä kävi hyvä pulla, että osui justiin tää firma kohdalle, koska en mä olisi itse tuommoista saunaterapiaa kouluun löytänyt. Mä oon kuullutkaan semmoisesta. Todennäköisesti jos mä olisin itse niitä ruvennut pähkäilemään, niin mä olisin joku kiuasmyyjä jossain. Mut siis nyt mä saan tehdä saunan parissa ihan eri lailla töitä. Että on se aina, että kun se ammatti-ihminen tekee jotain, niin se löytää sellaisia, mitä niinku tällä tavalla pulliaan ei löydy. Mutta kun mulla olisi niin into siihen hommaan ja halu opiskella uusi ammatti, mä olin kumminkin 40 jantteri vasta silloin. Että on vielä eläkeikää paljon aikaa niinku tehdä töitä. Niin onhan se nyt sitten kiva tehdä sellaista työtä, mistä tykkää. Jos mä saan tehdä tuolla, järjestää ihmisille turvesaunaa, vai vetäisinkö mä taas ne haalarit niskaan ja lähtisin särmäämään tonne, niin ei tarvitsisi kauan miettiä, kumpaa nykyään tekee inno. Ja kun mä oon saanut viimeisen asiakkaan tehtyä, niin mä pääsen saunaan itse. Elämäsi parhaat työpäivät. Katja Noponen Oy.